Mites tämä suomalaisen politiikan tila sitten teidän mielestä? Miten tämä toimii, tämä politiikka Suomessa? No kyllä sitä ainakin uutisia vähän huvittuneena katsoo, että kenestä tulee taas, niin että kuka on mählännyt mitäkin siellä, Sipilä-jutut ja kaikki tämmöiset, mitä nyt viime aikoina on ollut esillä, että sitä vähän mennään niin kuin sen oman edun kautta. Ja että se ei ole läpinäkyvää se politiikan teko, kun sen pitäisi olla läpinäkyvää. Kyllä. Joo, aika rikki on mun mielestä kans suomalainen politiikka tällä hetkellä. Toisaalta siinä on myöskin sit se hyvä puoli, että se alkaa nyt olemaan kyllä sitten niin näkyvää kyllä kaikille ihmisille, että se alkaa tulla kaikille tietoiseksi, että tämä ei voi jatkuu tällä tavalla, että kyllä tarvitaan muutosta ja just se, että se on liian keskittynyttä ja just tämä, mitä mä äskenkin ehkä sanoin, että siellä taustalla sitten vaikuttaa ja ihan liikaa mennään suuryritysten ehdoilla, että se yhteinen hyvä ajatus puuttuu sieltä ihan selkeästi. Joku ajatus mulla oli vielä, mutta nyt se katosi. Ehkä se tulee kohta. Jos ajatellaan tätä sanaa demokratia, niin se tulee kreikan kielestä ja tarkoittaa kansanvaltaa. Niin miten tämä demokratia sitten toimii teidän mielestä? No, demokratia, niin. Onko kansalla valtaa? No ei, mun mielestä pitäisi, siis kun meillä on nykyään, mä ajattelin tuossa yksi ilta mielessäni, että kun meillä on tietokonesysteemit ja kaikki tämmöiset, että no tietysti niitäkin voidaan manipuloida, mutta miksei voisi olla niin kuin pienempiä yhteisöjä ja sitten niin kuin päätöksenteko olisikin kaikilla, että jokainen, jos on koneen ääressä, että okei, että jokainen ihminen, joka on aikuinen, niin päättäisi sen tietokoneen välityksellä. Kysyttäisiin, että mitä me tehdään tälle asialle. Olisi pienempiä yhteisöjä ja sitten tietokoneen välityksellä me vastataan siihen ja saataisiin niin kuin kansan mielipide. Ja mun mielestä olisi ihan loistava niin kuin muutos tämmöiseen poliittiseen katsantoon, että niin millä tavalla päätöksiä tehdään. Kyllä. Eikä nykyinen puoluepolitiikka, se ei ole kovin demokraattinen, kun ajatellaan, että miten puoluetuet jakautuu ja monesti vaaleissa, eikö Juholla ollut kokemus siitä, että ei välttämättä pääse samalla tavalla esille esimerkiksi, kun on ehdolla? Joo. Haluatko kertoa, oliko siitä? Joo, no, tämä oli jännä tapaus viime vaaleissa, että oltiin tuolla Tikkurilassa torilla ja sinne tuli Maikkarin kuvausryhmät ja siellä oli sitten kuvaa ehdokkaita ja mä siinä juttelin mun vasemmistoliitossa olevan kaverin kanssa ja kuvausryhmät tuli sitten kuvaamaan mun kaveria sille, että sä oot selkeästi ehdolla vasemmistoliitossa, voidaanko me kuvata sua. Ja ne kuvasi hänet ja mä kuuntelin siinä vieressä. Ja se oli oikein hienosti hänen kuvaukset. Ja sitten mä siinä kysyin, että mitäs voisitteko kuvata mua kanssa, että mäkin olen tässä ehdolla. Ja no totta kai me voidaan kuvata sua, että okei, mistä puolueesta sä oot ehdolla? Sanoin, että no mä oon itsenäisyyspuolueesta. Ja sitten ai, tää on kyllä tosi paha juttu, että meidän toimeksiantolapuissa lukee, että pelkästään saadaan kuvata eduskuntapuolueiden jäseniä. Tämä niin on, no Maikkaris on kaupallinen kanava, tavallaan sen ymmärtää, että ne niin ajaa omia intressejä. Mutta sitten kun tämä on kumminkin niin tämmöinen selkeä puolueellisuus, niin se on jo tämmöiseen kansalliseenkin niin mediaan niin Yleen mennyt. Että Ylestä lähtee irtisanoutuu tosi moni toimittaja nyt, kun sanoo, että niiden sananvapautta rikotaan. Ei saada käsitellä poliittisia asioita niin laajemmalla näkökulmalla. Et se tässä justiinsa, mikä niinku, jos on tämmöinen suora demokratia, on se nappula, missä äänestetään, niin siihen riippuu niinku tosi paljon se, että niinku kansalaiset saa monipuolista sitä tietoa niinku eri näkökulmista kanssa. Joo. Nyt on niinku tosi valitettavaa, että pitää niinku itse olla tosi aktiivinen, jos haluaa sillä niinku tietää niinku mitään muuta kuin sitä meille syötettyä infoa, mitä niinku nämä kaupalliset tahot meille haluaa syöttää. Siinä mielessä kyllä ihana toi Ylen ongelmat, mitkä on tullut esiin, koska ne nostattaa nyt myöskin, että suomalaiset on varmaan ollut hyvin lojaaleja omalle medialle ja pitänyt kyllä niitä aika tämmöisenä puolueettomina, mutta on hienoa, että nyt on nostettu esiin, että monet on tämän ongelman kyllä tiedostanut jo pitkään, että kyllä sit tietoa, jos sä haluat monipuolisesti ja sä haluat sitä puolueettomilta tahoilta, niin sun pitää hakea sitä kyllä monesta, niin kuin säkin sanoit, että hakee monesta lähteestä ja sitten vähän niin kuin itsekin yrittää nivoa sitä, että mikä sitten se on se oma totuus siellä.
asiat näkee, mutta että hienoa, että noin nyt tulee esiin, mutta että paljon on tehtävissä vielä, että se on totta, että jotta me voidaan siihen suoraan demokratiaan mennä, niin me tarvitaan sit myös sitä riippumatonta lähdettä, että me oikeasti voidaan muodostaa mielipiteitä, että se on tosi valitettavaa kyllä tänä päivänä. Just monia eri lähteitä, että kuunnellaan niitä asiantuntijoita, muutakin kuin sitä elinkeinoelämän edustajia. Nimenomaan. Se on tosi surullista ollut katsoa sille, että jos annetaan jollekin asiantuntijajärjestölle puheenvuoron, niin niiden tämmöinen aikakin on rajattu silleen niin pohjavesi-kysymyksessä, mikä oli kansalaisjärjestöillä 56 sekuntia aikaa kertoa oma mielipiteensä. Ja monia niin kansalaisjärjestöjä, niin miten hän kerrot 56 sekunnissa silleen? Aivan. Kyllä. Aika törkeätä. On. Ja mä ainakin huomaan, että jossain terveysaiheisissa keskusteluissa, niin sitä toista puolta sille ei ole sitten joko siellä ollut edustaja ollenkaan tai sitten sille todellakin siis se ääni, mikä hän on saanut kuuluviin, niin se on ollut niin minimaalinen se aika, että on tosi valitettavaa. Että kyllä ilman muuta aina jokaiselta kantilta pitäisi olla tasapuolisesti. Sielläkin se raha ratkaisee, että jos mennään niin kuin lääketeollisuuteen ja tälle puolelle, niin ei siellä ole semmoisia tutkimuksia, niin niitä, jotka olisi niin todenperäisiä, niin niitä vähän niin kuin pannaan syrjään niitä ja mietitään, että millä vaan saadaan myytyä lisää lääkkeitä. Ja mun mielestä lääkkeiden myytintä, mä en itse käytä, mä en tarvitse lääkkeitä, mä oon terve ihminen ja en halua syödä lääkkeitä ylimääräisiä mitään. Aivan. Vielä palatakseni tähän niin kuin politiikan tilaan ja demokratiaan. Tämä, mikä niin kuin Suomessa niin kuin, on tämä puoluekuri, niin se on aivan käsittämätöntä kanssa. Niin kuin, kovasti väitetään, että ei sellaista ole, mutta siltikin, jos niin kuin kansanedustaja niin kuin äänestää toisin kuin puolue, niin siitä saadaan niin kuin huomautuksia ja kurin palautusta. Että jos kansanedustaja toimii, mitä niin kuin sydän ja omatunto kertoo ja mitä hän on itse kertonut äänestäjille, niin siitä rankaistaan. Niin se on aivan käsittämätöntä. Kyllä. Et nykyään niin kuin, melkein niin kuin, puolue on sama kuin puolueen johtaja. Ja toisin sanoen, jos sä hallitset puolueen johtaja, sä hallitset koko maata. Ja nyt vähän tuntuu, että se on semmoista. Kyllä. Aika ikävää on. Kyllä. Mutta sitten, tohon ei pidä alistua. Sen takia tässä nyt ollaan sitten. Ja sitten just kun on tullut esiin näitä, että kyllähän jos nyt yritän olla nimiä mainitsematta, mutta että Sipilät ja Bernerit tehnyt kyllä hienoa työtä siihen, että kyllä tämä niin kuin ihmisiä on herättänyt tosi paljon tämä politiikan tila tällä hetkellä. Että sitten, mä toivon, että ihmiset lähtee vaan rohkeasti sitten myös hakemaan niitä uusia vaihtoehtoja ja etsiä sitten. Omalla tavallaan nekin tekee tämmöistä niinku valotyötä, kun ne tuot niinku tosi päivänselvästi julkisuuteen. Epäkohdat. Kaikki epäkohdat on noussut pintaan. Kaikille niin läpinäkyvästi, että ei noin saa toimia. Että suomalaisilla on niinku sisään rakennettuna semmoinen rehellisyys. Ja nyt se niinku ei tarvitse enää niinku kyseenalaistaa millään tavalla, että onko tämä reilua toimintaa vai ei. Aivan.